Moi! Tänään mä aion puhua vähän kielikursseista. Mä oon opiskellut elämäni aikana englantia, ruotsia, ranskaa, espanjaa, portugalia ja italiaa. Kaikkia näitä koulussa eli kurssien avulla. Mä kuitenkin puhun näistä kielistä sujuvasti vaan niitä, joita mä oon oikeasti käyttänyt. Mä opiskelin esimerkiksi englantia 10 vuotta ja mä sain aina kaikista kokeista täydet pisteet, mutta mä kuitenkin opin vasta puhumaan sitä, kun mä muutin ulkomaille ja mun oli pakko käyttää sitä. Tällä esimerkillä mä haluan näyttää, että jotta sä oppisit puhumaan jotain kieltä, sun ei ole pakko käydä kursseilla tai läpäistä jotain koetta. Mä oon oppinut viime vuosien aikana, että kielen oppiminen ei tapahdu luokkahuoneessa, vaan sun omassa päässä. Sä voit ihan hyvin käyttää sun viikosta 10 tuntia siihen, että sä istut luokkahuoneessa ja odotat, että sun opettaja kaataa kaiken kieliopin ja sanaston sun päähän, mutta sä hyvin epätodennäköisesti kuitenkaan opit sitä kieltä. Paljon suuremmalla todennäköisyydellä sä opit, jos sä käytät sun aivoja ja omaksut sen kielen käyttäen luonnollista tapaa oppia. Me yritetään oppia kieltä niin kuin matematiikkaa tai fysiikkaa, mutta kieli on kaikkea muuta kuin yhtälöitä tai sääntöjä. Kieli muuttuu ja elää. Vielä muutama vuosi sitten oli väärin sanoa alkaa tekemään, vaikka melkein kaikki suomalaiset käyttikin sitä alkaa tehdä sijasta. Mutta kotimaisten kielten keskus on nyt hyväksynyt sen käytön yleiskielessä. Mä oon siis vuosien aikana nähnyt paljon erilaisia oppikirjoja ja kaikissa toistuu sama kaava ja musta on niin turhauttavaa nähdä kaikissa kirjoissa samat asiat. Kaikki kirjat alkaa esittäytymisellä. Joo, hyvä, mä oon samaa mieltä, se on tosi tärkeää. Mut sit heti seuraavana opetetaan, että miten kysyä tietä rautatieasemalle. Siis milloin sä oot koskaan kysynyt tietä rautatieasemalle? Siis yleensä sä opit jotain kieltä siksi, että sä haluat asua siinä maassa tai sun tyttö tai poikaystävä on sieltä kotoisin. Siis milloin sä oot koskaan opiskellut jotain kieltä siksi, että sä menet sinne lomalle 2 viikoksi? Rautatieaseman löytäminen ei siis ole sun prioriteetti. Varsinkaan Helsingissä, jossa rautatieasema on niinku Rooma ja kaikki bussit vie sinne. Sitä paitsi nykyään sulla on Google Maps ja ilmainen roaming, joten sä löydät sen rautatieaseman kyllä ihan itsekin. Toinen asia, mikä opetetaan ihan aluksi, on miten tilata kahvia. Siis oikeesti. Ensinnäkin kahvi on niin kansainvälinen sana ja melkein sama kaikilla kielillä, että sä varmaan saisit sen kahvin, vaikka sä tilaisit sen sun omalla äidinkielellä. Toisekseen kahvilassa sä voit suurin piirtein osoittaa, minkä kakun sä haluat, joten sun ei tarvi osata mitään kanelipulla juustokakkusanastoa. Sitten 3. vikana perinteisissä kielikursseissa on se, että niissä ei ole tarpeeksi kuunteluharjoituksia. Tai ainakaan niitä ei tehdä. Oppituntien painopiste on niin voimakkaasti kieliopissa, että ei jää tarpeeksi aikaa kuunteluharjoituksille. Ja mä muistan kyllä, miten mua ketutti, kun opettaja sanoi, että no nyt tehdään kuunteluharjoitus. Siis nämä audiot on ensinnäkin tosi huonolaatuisia, joten sä et ymmärtäisi sitä edes sun omalla äidinkielellä. Ja ne on aina jotain teennäisiä keskusteluita tilanteissa, jota ei koskaan tulisi tapahtumaan oikeassa elämässä, ja ne on aina puhuttu kirjakielellä. Ja tää on tosiaan mun viimeinen kritiikki. Oppikirjoissa opetetaan aina kirjakieltä, jota varsinkaan Suomen tapauksessa kukaan ei koskaan puhu. Joten vaikka sä kuinka osaisit kirjoittaa täydellistä suomea, ainoa puhuttu kieli, mitä sä ymmärtäisit, olisi uutiset. Okei, tässä oli kaikki mun raivo perinteisiä kielikursseja kohtaan. Tää oli siis vaan mun mielipide ja te saatte ihan vapaasti olla eri mieltä. Seuraavassa videossa mä kerron, mitä mun mielestä sun kannattaisi oppia ensimmäiseksi. Eli mitkä on tärkeimmät asiat oppia uudessa kielessä. Ensi kertaan. Moikka!